Eli Prisons on suomalaisen indie-elokuvatekijän Esa Jussilan uusin ohjaustyö, jonka pääosassa nähdään Jere Saarela ja muissa rooleissa muun muassa Ari Savonen, Jarmo Pukkila ja Katriina Rajaniemi. Kyseessä on tosiaankin tämmöinen toimintaa ja kauhua yhdistelevä exploitaatio, joka on selkeästi tämmöinen rakkauskirje tuon tyylilajin elokuville. Ja tätä kyseistä leffahan lähdettiin tekemään vuonna 2017 Ari Savosen ja Davy Osterman ideasta, johon sitten Esa Jussila hyppäsi mukaan. Ja nämä kuvaukset tehtiin 4 syklissä, josta tuo viimeinen tapahtui 2020 Turussa, jonka jälkeen käynnistyi sitten tuo jälkituotantovaihe. Ja tää leffa tulee avaamaan tulevana viikonloppuna peräti 30 leffateatterissa ympäri Suomen. Ja tää on myös leffa, joka tulee tähtäämään kansainvälisille markkinoille. Ja tää ei ole missään tapauksessa poikkeuksellista, sillä jos mietitään tommosia viime vuosien indie-tuotantoja, niin kyllähän näitä on nähty. Joka tapauksessa meikä kävi katsomassa tämän leffan tuolla Helsingin Tennispalatsissa viime viikolla lehdistönäytöksessä. Ja siellä oli paikan päällä myös tuo itse elokuva ohjaaja sekä tämän elokuvan levityksestä vastaava Bright Pain Picturesin henkilöitä Roope Olenius ja Veera Vilo, joten mennään tsekkaan. Elikkä mä kävin tosiaan katsomassa uuden Prisons-elokuvan ja tässä vieressä mulla seisoo elokuvaohjaaja Esa Jussila. Täytyy sanoa, että jos ei aamukahvi mua vielä herättänyt, niin viimeistään tää elokuva. Siis kerrassaan hieno leffa. Mulla tuli siis paljon assosiaatiota niinku moderneihin toimintaklassikoihin. Niinku Eli Roth, Robert Rodriguez, tämmösiä välähdyksiä tuli itsellä päähän. Mutta mikä on saanut sulla niinku inspiraation tehdä tämmöistä ultraväkivaltaista exploitaatiota? Ja siis oikeastaan miksi? No se on genre, mikä on mulle hyvin rakas. Että se on tavallaan oikeastaan, mistä oma elokuvaharrastus on nuorena lähtenyt. Ja se on tietty Eli Roth, Robert Rodriguez, Tarantino, nämä on totta kai siellä. Ja sitten tietty ne kantaiset, jotka on heitä innoittanut ihan niin kuin lähtien jostain Italo Splatterista ja Peckinpahista. Ja ne on ollut semmosia, mistä kaikista on pieniä paloja tänne tullut. Joo, mä löysin tosiaan niitä yhtäläisyyksiä paljon. No miten sä vertaat tätä sitten sun niinku aiempiin töihin? Tai tavallaan miten sä arvotat, kuinka tärkeä tää on sulle niinku suhteutettuna sun aiempiin? No onhan tää sellaista isoin, mitä olen tehnyt. Et totta kai jokainen aina pikkasen isompi projekti, mitä on tullut tehty, mutta tää on ehdottomasti sellainen kertaluokkaa suurempi kuin mikään, mitä mä oon aikaisemmin tehnyt. Joo, tää siis kaikki toi niinku visuaalisuus, tollanen, no siis ymmärrän, että on niinku tarkoituksenmukaista se tietty niinku gore, mitä siinä niinku nähdään, mutta mä itse löysin tästä kuitenkin myös juonielokuvan, että niinku upea niinku kokonaisuus kaiken kaikkiaan. Haluatteko tekin kertoa jotakin tästä elokuvasta? Mä huomaan siis hieno. Aivan upea, siis todella hyytävä niin kuin suoritus. Pidin ihan valtavasti. Siis mä pidin tästä elokuvasta kaiken kaikkiaan niin kuin valtavasti. Mulla ei ollut oikeastaan kysymyksiä teille, mutta haluatteko te jotakin vähän kertoa tästä niin kuin prosessista? Mistä tää on niin kuin lähtenyt liikkeelle? No alun perin tää lähti siitä. Tän on kirjoittanut Ari Savonen ja Davy Osterman. Ja heillä oli oma tämmönen story, käsikirjoitus ja visio, että mitä he haluaisivat tehdä mun kanssa. Ja sillain, että Ari tuli osatuottajaksi ja niin kuin monen muuhunkin rooliin mukaan elokuvaan. Ja sitten se lähti vielä, alkuperäinen käsissä oli ehkä enemmän kauhuelokuva ja sitten se lähti siitä, tehtiin uusinta versioi käsikirjoituksesta, niin se muokkautui vielä enemmän toiminnalliseen suuntaan. Ja ehkä enemmän tällaiseen niin kuin rakenteelliseen action-meininkiin. Mulla on itse voimistelutausta ja olen tehnyt hyvin fyysisiä rooleja. Se oli varmaan se syy, miksi Ari Savonen otti muuhun yhteyttä näyttelijän meiningeissä. Ja sit totta kai meillä on yhtiö yhdessä Roopen kanssa, Bright Pain Pictures, niin se oli ilmiselvää. Mä tiesin, että tästä tulee niin kovaa kamaa, että jos se tulee valmiiksi joku päivä, niin kyllähän me se nyt levitetään ja laitetaan teattereihin. Se on just näin, että Esan polku, kun tässä on vuosina päässyt seuraamaan, niin toi ei me oltaisi tämän annettu lipuun kyllä muualle, että ylpeydellä tätä
on päädytty levittämään ja ei malta odottaa, että porukka pääsee tätä katsomaan teatterissa. Joo, selvästi tällainen intohimoprojekti siis. Ja toki tämähän on 18 ikäraja saanut elokuva, mutta oletteko te ajatellut niin kuin tätä, että minkälaista kohdeyleisöä sitten, että... No ei varmaan koulunäytöksiä hirveästi järjestetä, että toi, jos on varttuneempaa porukkaa. Eikä eläkenäytöksiäkään välttämättä. Ei mene myrskyluodonlaajan kanssa ihan samoihin. Mut kyllä tässä on selvästi ollut, me ollaan huomattu, että just semmoinen kasari-ysäri-toiminnan rakastajat, ne on kiinnittänyt tähän huomioon jo tällä hetkellä. Ja sitten samalla lailla niin kamppailulajien harrastajat, aseharrastajat, niin on niin kuin, mistä tulee eniten ehkä kommenttia tällä hetkellä. Ylipäätään semmoinen elokuva, mitä Suomessa pääsee ehkä liian vähän kuluttamaan, niin siksi tästä ollaan itse niin innoissaan, että voidaan tuoda jotain virkistävää ja varmasti herättelevää. On samaa mieltä ja esimerkiksi just viime vuonna Jalmari Helanderin Sisuhan jo vähän niin kuin käynnisti tällaisen uuden boomin tämän tyyppiselle elokuvagenrelle, mitä tosiaan niin kuin sanoittekin on vähän niin kuin harmittavan vähän ollut viime vuosina. Ja tämä oli kyllä semmoinen, että voin kyllä puhua tämän elokuvan puolesta, että aivan mieletön kokemus. Kiitos hei teille tästä haastattelusta ja mä toivotan tosiaan onnea ja menestystä tälle elokuvalle. Kiitos paljon. Elikkä tarina lähtee liikkeelle siitä, kun juuri vankilasta vapautunut rikollinen Kaivola päätyy ovimieheksi salaperäiselle syrjäisellä huvilalla sijaitsevalle herrasmiesklubille. Pian hänelle käy ilmi, että klubi ja sitä pyörittävät veljekset tarjoavat asiakkaille muutakin kuin vain viihdettä. Ja hän löytää itsensä keskeltä koston, murhien ja kidutuksen täyttämää painajaista. Vanhan huvilan salaisuuksien paljastuessa joukko verenhimoisia palkkatappajia ryhtyy systemaattisesti tappamaan sen asukkaita, ja eripuraisten selviytyjien on liittouduttava yhteen säilyäkseen hengissä aamun koittoon. Eli ne fiilikset ensisijaisesti tämän leffan katselun jälkeen, niin jos katselijalle jää se fiilis, että se haluaa tuommoisen verimässäilyn jälkeen vielä nähdä se uudestaan, niin kyllähän siinä silloin on jotain poikkeuksellista. Tämä ei missään tapauksessa ole niin kuin täydellinen elokuva, mutta tässä indie-skeneessä niin sanotusti, niin tämä on varsin vaikuttavaa. Ja se, että tästä näkee sen intohimoa, mikä on elokuvan tekijällä ollut tai näillä tekijöillä. Puhdasta niin kuin toimintaa, jossa ei niin kuin yritetä niin kuin tehdä liikaa, vaan siis annetaan tavallaan tämän elokuvan puhua puolestaan. Ja se, että kun tässä ei ole ulkopuolisia häiriötekijöitäkään varmasti ollut, eli he on saaneet ihan itse päättää, että minkälainen leffa tästä tulee, niin se kyllä näkyy, että tämä ottaa todella paljon vapauksia sen suhteen, että mitä voidaan näyttää niin kuin valkokankaalla. Se on ilahduttavaa. Mun mielestä se, että jos elokuva herättää niin kuin voimakkaita tunteita sen suhteen, että jos se onnistuu jotenkin säväyttämään tai sykähdyttämään, niin silloin me puhutaan niin kuin oikeastikin hyvästä filmistä. Jos lähdetään siitä liikkeelle, että mistä mä erityisesti pidin tässä elokuvassa, niin mun mielestä tässä on tosi hyvin kirjoitettuja hahmoja. Eli tässä tavallaan tämmöisenä taustajuonena seurataan näitä sivuhahmoja, eli tätä Nikolindia ja hänen veljensä Mikaelia, jotka on siis tämän klubikartanon omistajia, niin se, että heidän välinen ensinnäkin tämä kaikki kommunikaatio toimii tosi hyvin, mutta just nämä niin kuin hahmot itsessään on tosi hyvin kirjoitettu. Eli just toi Mikael, joka on tämmöinen tosi niin kuin traaginen hahmo silleen, että hän on kokenut niin kuin tämmöisen pahan menetyksen ja on tavallaan enää vaan niin kuin ulkokuori itsestään, että hänestä ei ole jäljellä enää kauheasti niin kuin muuta kuin nämä ihmisen rippeet, tämmöinen ihmisraunio. Kuinka hyvin hän ensinnäkin niin kuin tuo esille niin kuin sen kaiken kurjuuden, niin se on todella niin kuin sykähdyttävää. Mutta sitten taas tämä Niko, eli tämä Mikaelin veli, niin hän on tavallaan se, joka piilottelee sitä niitä tunteitaan, että hän ei niin kuin ensinnäkään niin kuin avaudu tälle veljelleen siitä, vaikka hän näkee, että tämä kärsii, vaan se, että kun hän kokee jonkinlaista niin kuin syyllisyyden tuntua. Ja sitten kuitenkin, kun sillä on se klubi pyöritettävänä, ja kun tämä Mikael selvästikään ei pysty niin kuin olemaan tavallaan mukana siinä touhussa, niin hän on vähän niin kuin tämmöisessä vaikeassa tilanteessa siinä mielessä, että hän joutuu johtamaan tavallaan tällaista alamaailman organisaatiota. Mutta ne on kuitenkin näiden hahmojen välinen siis se dynamiikka ja muu, niin kaikki toimii niin kuin tosi hyvin. Elokuva itsessähän alkaa kohtauksesta, jossa meille esitellään nämä kaksi hahmoa. Eli tässä alussa nähdään tilanne, missä tuo Mikael istuu
jossain lasten huoneessa verisenä. Ja sitten sinne huoneeseen astuu tämä hänen veljensä, tämä Niko, ase kädessä, niin no mulla ainakin tuli ekana reaktiona se, että nyt nähdään ensimmäinen väkivaltainen kohtaus, että mä oletin, että se tulee ampumaan sen toisen miehen, joka istuu siellä huoneessa, mutta ei suinkaan, vaan hän ottaakin tämän miehen halaukseen. Ja siitä lähtee niin kuin tuo elokuvan alkutekstit. Ja mä olin niin kuin tosi silleen vaikuttunut siitä, että kuinka tämä elokuva lähti heti yllättämään tekemällä jotain semmoista, mitä ei voinut olettaa. Ja sitten me tullaan kohtaukseen, jossa esitellään tämä meidän päähenkilö, eli tämä Jere Saarella näyttelemä Juha, ja kuvaan astuu myös sitten Renne Korppilan hahmo, tämä Malm. Niin siinä tuli vähän samanlainen semmoinen vastakkainasettelu, ja mä ajattelin taas, että nyt nähdään tämä elokuva ensimmäinen väkivaltainen kohtaus. Mutta ei, sekin päättyy halailuun, ja sitä kautta tosiaan tämä Malm sitten houkuttelee tämän Juhan tuonne klubikartanolle töihin. Siitä lähtee tämä elokuva liikkeelle, mutta mun mielestä todella hyvä, niin kuin, todella vahva niin kuin, alku. Mutta jatkaakseni vielä siis tämän Nikon ja sitten Mikaelin niin kuin, juttua, niin tämä heidän tämmöinen traaginen tausta tavallaan tosi iso osa sitä elokuvaa. Ja se on se tavallaan jotenkin semmoinen ikään kuin kehysjuoni tälle koko touhulle siinä mielessä, että heidän niin kuin, tähän arkkiin keskitytään niin kuin, todella vahvasti. Ja se on todella niin kuin, vaikuttava tarina. Heillä on salaisuuksia, jotka sitten niin kuin, avautuu pikkuhiljaa se elokuva edetessä. Niin sitten selviää ne syyt, että miksi sillä Mikaelilla on paha olla. Ja, vaikka siis kyllähän ne heti ne vinkit jo tulee siinä ihan elokuva alussa, mutta että sitten niin kuin, vähitellen selviää enempi. Mutta se, että taas tämä Niko on niin, kuin, niin mahtava sellainen vastavoima sille, että kun hän on tavallaan tämmöinen äkkipikainen hahmo, mutta hänestä selvästi niin kuin, näkee, että hän kuitenkin välittää tästä veljestään, mutta sitten ei kuitenkaan uskalla ilmaista tunteitaan. Ja siinä tulee semmoista jännää dynamiikkaa heidän välilleen ja vähän jännitettäkin, että heille syntyy myös eripuraa siinä leffa aikana, mutta siis tämä on niinku hienoin parivaliokko mun mielestä tässä leffassa. Se oli niinku vahvinta tuota osastoa. Mutta sitten taas, että mikä ongelma tässä on, kun tavallaan tämän kehysjuonen kuitenkin ohessa meidän pitäisi päästä tähän niinku päähenkilöön kiinni. Se onkin sitten taas puolestaan tämä elokuvan ehkä se yksi ongelmallisimmista asioista, eli juurikin tämä Jere Saarella näyttelemä Juha Kaivola. Vaikka me saadaan siinä elokuvan alussa pikkusen taustatietoa hänestä, ja sitten toki tämä elokuvan juoni niin kuin etenee sitä myötä, kun tämä Juha pääsee sinne klubikartanolle ja sitten alkaa tapahtua asioita, niin totta kai tätä hahmoa kuvataan, niin me nähdään Juha niin kuin erilaisissa tilanteissa. Mutta se, että se jää siitä huolimatta mulle jotenkin tosi ontoksi, että se jää semmoiseksi ulkopuoliseksi seuraajaksi, vähän semmoinen niin kuin pahviukko. Se ei jätä hirveästi pureskeltavaa, eikä niin kuin ole semmoista tavallaan kauhean paljon niin kuin sisältöä siinä hänen niin kuin, tuota, tarinassaan ja arkissaan. Ja toki tähän tuodaan hänelle sitten tämä vastapari, tämä Katriina Rajaniemen hahmo. Heillä on jonkinlaista tällaista, niin kuin, siinä rakennetaan sellaista kevyyttä, niin kuin, vähän romanssia, mutta sitä ei kuitenkaan viedä sen pitemmälle, että se jää aika ohueksi myös niiltä osin. Tämä oli se niin kuin ongelmallisin puoli, mutta sitten jos puhutaan vielä lisää noista hahmoista, niin tässä on näiden hyvien pahojen tyyppien niin kuin lisäksi. Tässä on siis loistavia niin kuin pahiksia. Ja mulle eritoten nousee esiin juurikin tämä Gareth Lawrencein esittämä Barrett, joka on siis tämän palkkamurhaajaryhmän johtaja, joka saapuu sinne kartanoon sitten etsimään tätä tärkeää henkilöä. Ja se, että kuinka tämä hahmo, tämä Barrett, on tavallaan semmoisessa kaikessa vähäileisyydessään sellainen niin kuin todella auktoritäärinen niin kuin hahmo, joka ottaa tavallaan niin kuin kuskin paikan ja siis sen vallan siellä, kun hän saapuu sinne taloon, ja se luo sitä uhkaa ja niin kuin jännitettä tähän elokuvaan, mutta mun mielestä se ei luo sitä tarpeeksi. Se olisi voinut vielä vähän jalostaa pidemmälle. Tuomalla esimerkiksi vielä vahvemmin hänen motiivit niin kuin esiin. Että toki meille selviää sitten, että ketä hän on tulossa hakemaan, mutta sitä olisi voinut vähän vielä syvemmin ikään kuin tutkailla ja tarkastella tässä elokuvassa. Että sekin jäi pikkusen sellaiseksi niin kuin laihaksi. Mutta muuten niin kuin siis ihan loistava roolisuoritus Gareth Lawrencelta ja hyvin kirjoitettu niin kuin tohon elokuvan mukaan. Ja sitten totta kai tältä palkkamurhaajaryhmästä mun on pakko nostaa se Veera Vilon hahmo, eli tää Koh, joka on siis sellainen niin kuin, se on niin kuin Terminaattori, joka saapuu sinne paikkaan, kans niin kuin ottaa tavallaan semmoisen jollain tavalla sen kuskin paikan siellä, että
hän on niinku voima ja hän on niinku semmoinen vastus, jolle ei kannata alkaa niinku vittuileen. Tai siis se, että kun tämä Cox saapuu sinne tuota kartanoon ja rupeaa listimään porukkaa, niin hän on niinku todella kylmä, siis kylmäävä hahmo, koska se on todella ilmeetön ja sillä ei kauheasti ole vuorosanoja, mutta se, että siinäkin on sitä sellaisen voimakkaan naissotilaan niin kuin sellaista auktoritäärisyyttä. Sitä kautta hänkin on niin kuin todella uhkaava, mielenkiintoinen hahmo. Just semmoinen terminaattori, joka on niin kuin kone. Mutta sitten vielä mä haluan nillittää yhdestä niin kuin pienesti, yhdestä asiasta. Semmoinen häiritsevä tekijä tässä, eli kun me nähdään tässä esimerkiksi tässä julisteessa tällä hahmolla on nämä nyrkkeilyhanskat, jotka on kääritty piikkilankaan. Niin okei, me nähdään nämä hanskat tässä niinku ehkä kaksi kertaa, niinku että ne on käytössä. Eli tässä aika elokuva alkupuolella Jarmo Pukkilan näyttelemä Niko käyttää niitä hanskoja ekaan kerran. Eli ne tuodaan siihen niinku kohtauksen mukaan, hän pukee ne hanskat käteensä. Ja siis mä en tiedä, niiden piikkilankojen tarkoitus on niinku aiheuttaa enemmän vahinkoa, mutta mun mielestä no ei ehkä toimi sillä tavalla, miten tuo elokuva esittelee sen. Eli se, että sulla on tommoset tosi pehmustetut nyrkkeilyhanskat, niin mun mielestä ne ei kyllä tee oikeasti noin paljon vahinkoa kuin mitä se elokuva näyttää, että ne tekee. Niin se oli vähän semmoinen ehkä luotaan työntävä niin kuin asia siinä. Toisekseen, niin kuitenkin nämä hanskat oli myös semmoinen missed opportunity, eli niitä olisi voitu käyttää enemmän. Niin kuin siinä julisteessa me nähdään, niin mä ajattelin, että tämä päähenkilö ottaa jossain vaiheessa ne hanskat ja rupeaa niin kuin hakkaan porukkaa läjää, mutta ei. Se siinä elokuvan lopussa niin kuin nähdään vielä Mikael käyttää niitä niin kuin yhden hetken ajan. Ja sitten se on siinä. Et tavallaan niin kuin missed opportunity. Olisi ollut kiva nähdä niin kuin, tavallaan enämpi, mutta sitten ehkä vähän erilaiset hanskat. Ehkä semmoiset vähemmän pehmustetut nyrkkeilyhanskat olisi toiminut sitten. Mutta joka tapauksessa niin semmoinen pieni asia. Pakko oli mainita tuo. Mutta sitten jos mennään niihin oikeastikin niin kuin hienoihin juttuihin, mikä tekee tästä elokuvasta niin kuin todella, todella vetovoimaisen, niin on se, että tämä on niin kuin todella hyvin rytmitetty kokonaisuus, eli tämä koko puolitoista tuntia niin menee semmoisella vauhilla, ja tämä on sellainen vuoristorata, jossa on niinku todella niinku hyvin leikattu kaikki taistelukohtaukset, ja sitten se, että vaikka meillä on tämmöisiä toiminnallisia nopeita kohtauksia, niin sitten tässä on paljon myös niitä kohtauksia, missä rauhoitetaan tilannetta, ja sitä tulee vahvistamaan sitten Jussi Huhtalan niinku upea score, eli tässä on hienoja biisejä ja melodioita, jotka tukee sitten tavallaan näitä tiettyjä kohtauksia, eli just semmoiset nähdään niinku tämmöistä vähän montaasimaista leikkausta ja niinku hidastettuja niinku kuvia, ja sit siellä soi niinku joku biisi taustalla, niin sitä alkaa oikeasti kuunteleen niinku sitä biisiä, mitä siinä niinku kerrotaan, ja se jotenkin tuntuu, että tämä istuu niin kuin täydellisesti tähän niin kuin tilanteeseen. Sitä rupeaa ajattelemaan paljon enemmän, niin kuin, että mitä sen niin kuin biisin taustalla on. Ja siis se, että vaikka tässä on tätä kaikkea niin kuin mässäilyä ja muuta tällaista niin kuin erittäin väkivaltaista niin kuin kuvaa, se tuo jotenkin semmoisen mielenkiintoisen kontrastin tähän elokuvaan. Että kuitenkin tämä tavallaan yrittää olla niin kuin vakava elokuva. Ja kyllä tämä paikoin siis sitä onkin. Tämähän ei tämä mikään iloinen elokuva ole. Siis tämä on viihde-elokuva, mutta just ne tietyt kauhuelementit ja muut, niin se, että soi tuommoinen tietyntyyppinen musiikki, joka tuntuu, että menee niin kuin sille ihon alle, niin se tuo siihen semmoisen mielenkiintoisen niin kuin kontrastin. Sitten värimaailma, eli nämä miljööt, mitä me tässä nähdään. Tämä on periaatteessa yhden lokaatioelokuva, eli kaikki tapahtumat sijoittuu suurimmaksi osaksi tuohon kartanoon tai sinne klubille. Niin jos otetaan näitä tavallaan eri tasoja, mitä tässä on, eli tuo kellarikerros, se missä on nämä vankilasellit ja nämä kidutushuoneet, niin siellä vallitsee tämmöiset siniset ja kylmät sävyt, niin kuin harmaat sävyt. Niin siellä on kiva väripaletti, kun me mietitään sitä kontrastia, että sitten taas ylimmässä kerroksessa tai siellä ylemmissä kerroksissa, niin on sitten tämmöinen punainen sävy, joka taas kuvastaa enemmän tiettyjen hahmojen niin kuin persoonaa ja sitä tavallaan tilannetta, missä ne on. Että juurikin tämä Niko Lindin, se, voisiko sitä nyt sanoa toimistoksi, niin tavallaan, kun siellä on paljon punaisia sävyjä, niin jotenkin kuvastaa sitä, että kuinka se Nikon hahmon niin kuin kädet on veren tahrimat, kun se on ollut niin monen ihmisen hengestä vastuussa. Nämä värit niin kuin heijastuu siihen persoonaan. Ja sitten taas se klubikerros, tavallaan se niin kuin maantason kerros, jossa nähdään tämä klubi. Se puolestaan sit niin kuin on sellainen yhdistelmä näitä kaikkia sävyjä. Eli me nähdään sieltä sinistä,
punaista, keltaista ja semmoisia niin kuin vastavärien leikittelyä, mutta sitten toisaalta ne sopii hyvin siihen, koska klubeillahan ruukaakin olla niin kuin neonvaloja ja niin kuin paljon siis niin kuin värikkäitä valoja, niin jokaisella paikalla kuitenkin on jonkunlainen identiteetti ikään kuin, että ne ei ole vaan semmoisia geneerisiä valaistu tietyllä tavalla, vaan ne on, niin kuin, ne on ajateltu tosi fiksusti silleen. Mutta sitten jos pitää vielä mainita se, että kun mä puhuin siitä, että tämä hahmo, tämä päähenkilö jää niin kuin ontoksi, että se on niin kuin ulkopuolinen tekijä, niin juurikin se, että kun tässä keskitytään tavallaan niin kuin kehysjuoneen, semmoiseen ikään kuin sivujuoneen eikä siihen päähenkilöön, niin se tavallaan vieraannuttaa vähän tästä elokuvasta. Mutta en tiedä, oliko tässä sitten käsikirjoittajien ajatus, että tälle päähenkilölle ei haluta luoda niin kuin tällaista niin sanottua hahmoharniskaa, että sitä ei haluta suojella, vaan nimenomaan aiheuttaa se tunne, että katsoja alkaa pelkäämään myös enemmän sitten sen päähenkilön puolesta. Että tavallaan, että kuka tahansa voi kuolla tässä elokuvassa. Tässä voi tapahtua mitä vaan. Ja se on mun mielestä niin kuin fiksua kirjoittamista sinällään. Mutta olisin kuitenkin toivonut, että tässä olisi ollut ehkä joku 10-15 minuuttia enemmän kestoa, että tähän olisi saatu tosiaan tuotua näitä taustatarinoita vähän enempi. Tämä siitä huolimatta, niin tämä on niin kuin todella hyvin rytmitetty itsessään, tämä käsikirjoitus toimii. Tässä niin kuin ei ole mitään vikaa tässä elokuvassa. Tämä on vaan ehkä semmoinen, että tässä olisi kaivannut jopa vähän jotain enempi. Mutta se, että jos tämä selvästi on niin kuin semmoinen ohjaajan visio ollut nimenomaan tehdä sellainen elokuva, minkä hän itse haluaisi poimia sieltä leffavuokraamon syrjäisimmiltä hyllyltä, niin se on ihan fine. Mun mielestä tämä elokuva saa olla just sellainen kuin se haluaa. Jos se haluaa kerta näyttää, kuinka joku pää hakataan möhjöksi, niin mun puolesta tehköön. Siis mä en tavallaan niin kuin halua arvostella tätä siltä kantilta, että mitä tää niin kuin näyttää katsojalle, vaan se, että löytyykö tältä pintaa syvemmältä jotain. Vaikka tää elokuva ei ota periaatteessa itseään liian vakavasti, niin kuitenkin nämä teemat, mistä tässä puhutaan, eli tää kertoo veljeydestä, tää kertoo anteeksi antamisesta, tää kertoo niinku rakkaudesta siinä mielessä, että mitä on niinku valmis tekemään ystävän tai oman perheensä suhteen. Tää avaa sellaisia teemoja, mutta tää on myös niinku tavallaan traaginen tarina niinku menettämisestä, niin kuin rakkaiden asioiden menettämisestä, kuinka niitä käsitellään ja prosessoidaan. Ja nämä kaikki niin kuin on heijastettavissa nimenomaan tuon Mikael-hahmon kautta. Kun taas sitten tässä leffassa niin kuin muut hahmot, niin kuin esimerkiksi tuo päähenkilö, niin jää tosi ontoksi. Se jää semmoiseksi ulkopuoliseksi seuraajaksi, mutta se, että jos mä haluan nimenomaan kaivaa tästä elokuvasta sen ytimen, niin se on nimenomaan se, että jos tästä halutaan saada sellainen elokuva, joka aiheuttaa niin kuin tunteita, niin silloin on toki hyvä, että meillä on joku tällainen kiintopiste, jota seurata, ja se on nimenomaan tämä Lindin porukka. Prisons on siitä huolimatta ihan mieletön leffa. Siis mä en voi niinku tarpeeksi nyt jakaa tässä ylistyssanoja tälle elokuvalle. Tää on niinku kaiken puolin pätevää viihdettä. Tää on toimiva genre-elokuvana, toimivaa toiminta-elokuvana, kauhuelokuvana ja viihteellisenä teoksena. Ja mun mielestä se, että kun tämmöisiä ei ihan kauheasti kuitenkaan olla nähty niin kuin Suomessa, indie elokuvien tekijöillä on monesti juurikin ne niin kuin narut omissa käsissään, niin niillä on kaikki vapaus tehdä tavallaan just semmoinen leffa kuin haluaa. Mutta se, että toki kun tää on K-18 elokuva ja juurikin tämä kaikki gore ja ultraväkivaltaisuus, mitä nähdään, niin on semmoinen asia, mikä tulee jakamaan mielipiteitä. Tästä joko tykkää tai sitten tästä ei tykkää. Mutta mä ainakin pidin tästä ihan valtavasti. Miksi mä tavallaan tykkään tästä oikeasti tosi paljon, niin on se, että mä rakastan sitä, että elokuvan tekijä on niin kuin seissyt sen omaan niin kuin visionsa takana jotenkin. Se, että hän niin kuin ylpeydellä tekee niin kuin juuri sellaista elokuvaa, kun hän haluaa. Ja mun mielestä tämä elokuva saa olla just sellainen kuin se haluaa. Tämä ei periaatteessa yritäkään olla yhtään se enempää. Tämä on just semmoinen mielenkiintoinen yhdistelmä niistä kaikista tyylilajeista ja tiettyjen elokuvatekijöiden niin kuin nämä tämmöiset nyanssit, niin mä niin kuin ymmärrän, että miksi tämä elokuva on tällainen, että tämä ohjaaja on niin kuin elokuvia rakastava ihminen, niin hänellä on tietyt esikuvat ja hän niin kuin haluaa vaalia niin kuin sitä työtä tekemällä niin kuin jatkoa tavallaan heidän tarinalleen, luomalla jotain niin kuin kuitenkin omaperäistä loppujen lopuksi. Että tässä on paljon niin kuin lainattuja juttuja, mutta tässä ei mikään ole silleen alleviivaavasti lainattua, vaan tämä leffa seisoo kuitenkin tosi hyvin omilla jaloillaan. Se
tekee tästä niin kuin leffasta tosi, tosi niin kuin vaikuttavan. Mä niin kuin toivoisin vaan, että tämmöisiä leffoja niin kuin tehtäisiin oikeasti lisää. Että tää leffa on kaikessa niin kuin goreudessaan ja väkivaltaisuudessaan kuitenkin ihan mahtavaa viihdettä. Mä annan tälle leffalle 4/5, mutta mä annan ne ikään kuin näille indie-arvoille. Eli sille, että mä annan niin kuin indie-elokuvana tälle 4/5. Se olisi mun mielestä epäreilua ruveta tätä vertaamaan isoihin suomalaisiin tuotantoihin, koska tämä ei sellainen ole. Jos mä rupeisin tätä vertaamaan niin kuin kaikilta tuotantoarvoiltaan niihin, niin mä en ehkä voisi antaa silloin 4 tähteä, että mä joutuisin antaa sen 3. Mut mun on pakko antaa tälle 4 tähteä, koska tää vaan on niin hirveän hyvä elokuva. Elikkä vaikka tässä oli niitä muutamia nillityksen niinku aiheita, niin ne oli kuitenkin vaan tällaista rakentavaa kritiikkiä, että nämä ei niinku pilannu missään tapauksessa sitä niinku mun leffakokemusta. Et ne oli vaan semmoisia asioita, mitkä mulla tuli niinku jälkikäteen sit mieleen. Että ne on semmoset asiat, jotka häiritsee jotakin enempi ja jotakin ei, mut kuitenkin. Tää oli tällainen arvostelu. Kiitos, että katsoit tosiaan taas tän videon. Nähdään ensi kerralla seuraavan videon parissa. Se on morjes.